siitä pikkusen etäisyyttä tuohon kakkosena olevaan, mutta pystyy pitämään varsin nätisti tuon auton hallinnassa. Aika pahasti lähti siirtämään, kasvattaa nyt kaulaa kuitenkin siinä, mutta ei riitä vielä tuo etäisyys. Tässä vaiheessa jolloinkaan ykköseksi sopia ja kakkoseksi ja ykkönen kakkonenhan tästä pääsee sitten tuonne finaaliin. Näin siinä tästä lähdöstä aika kasvuneet ja lopun pääsevät suoraan tuonne finaaliin, eli numero 14 oli tuon käyttävinä, mukaan tullut Leisi, katsotaan hänelle tuo nimi tuolta ihan kohta kunnan lähtö siinä nyt tapahtuu, ja isoa kovaa mennään, nyt mennään myöskin suoraan jo siinä takarivistä, eli siinä yllättäen tuli tuo tuolta vastaan. Näkyvissä tuo typistys tuosta kasipuolikkaasta Volvosta, sehän on sääntöjen mukaista. Ja nyt on tosiaan, kun siellä lippu heiluu, niin nyt on etäisyys säilytettävä, ei saa ottaa siinä edellä. Tullaan ja nyt kakkosena olevat. Käynyt. Huomatkaa muuten, että kun meikäläinen muistelee näitä lisälenkkiä, niin vaikka yritän seurata kisaa vähän sieltä sun täältä joka puolella. Heilukaula, että siellä voi lähteä 30 lisälenkkiä autioon ja suoraan semifinaaliin sitten numerollisiin viranomaalainen Järvelän menettä. No niin, ja näin siellä punainen sammuu ja sitten lähdetään, sieltä lähtee 85 todella hienosti taas liikkeelle, eli numero 85 ja Puskonen Mikkeli Seitys Racing Nipponilla, kun siitä otti tuon ykköspaikan. No, katsotaan, kuunnellaan, maistellaan näin, että aina tulee sanottua puvun väriä kolmantena. Ykköspaikkaa ja sitten 85 tai ja 6 kakkosena. Redwoodin Johanna lähtee nyt, että
sisällekin. Pitää tuon kolmannen paikan nyt kaulas kiinni. Johanna ei se menevät sisälle niin syvalletaan. No se on sitten huojetta, että miten käyttää semmoista tarkkaa hommaa niin kuin muikun niin kuin sanotaan, eli näin tosiaan sieltä tullaan, kärki tulee ja kyllähän siellä Savelan Noora viime vuoden ykkönen ei todella pahasti siinä sieltä lisälenkistä Johanna eteen kansakintoja siellä sitten kun se käsitysosella ongelmia semmoinen reilullainen pamaus siinä pääsi tulemaan. Näin siinä tullaan ja ykkönen on tuolta letkaa kuitenkin Savelan Noora siinä tuli toisella ja näin tosiaan sieltä vauhtia otetaan pois ja näytöön perusnuora Savela suutulisella ykkösenä kaupunkiin järjestys tuleeko sanktioita vai ei. Kakkosena kuitenkin siellä Johanna Renlund kolmantena numero 50 kierrosta näin siellä näytetään punainen palaa. Sammuu ja sitten liikkeelle, kytken ylös, murrataan nakkia ja sitten lähdetään, 51 lähtee sieltä hyvin Paalasen Jemina Hämeenkoski, kuka on ratissa Valleriinalla tai ykkösellä tuonne pääsorin jälkeiseen kaatteeseen, mutta menee pitkäksi ja Renlundin Johannahan näkee, että siinähän on rako auki, mutta Johanna siinä, sitten sieltä 51 Paalasen Jemina hyvin kulkevalla kalustolla kuittasi takaisin tuon paikan. Lähteekö joku jo lisälenkille? Kyllä, Silmanin Sanna lähtee tässä vaiheessa lisälenkille ja kärjessä tulee siellä numero 5 Paalasen Jemina. Jemina Hämeenkoski kuka on ratissa, Valleriina on tuo hänen ajonkinsa, eli näin tullaan tuota uutta osaa Saarisen autona Rautanetin radan osaa tuolta ja tosiaan 51 johdolla tullaan. Renlundin Johanna on siinä Konneveden Leidi kakkospaikalla, pääsi äsken kuittaamaan siinä. Taas muuten lähtee sisältä vetämään ihan samaa toisinto tuosta edellistä hommasta ja Johanna siirtyy siellä paikalle ja Kasireitti siirtyykin, eli tilanne missä vaiheessa mennään sitten tuonne lisälenkille. Renlundin Johanna menee lisälenkille ja sitten taas Paalasen Jemina ei mene tässä vaiheessa lisälenkille, mutta nyt Johanna ottaa kuitenkin sitten Jeminaa kiinni ja pitää sen kenties sen ykköspaikan tai ottaa sen takaisin. No ykkönen kakkonen kuitenkin semifinaaliin, eli kun on ykkösen kakkosen sakissa, niin sitten suora semifinaalin paikkahan sieltä löytyy. Viimeiselle kierrokselle lähdetään ja tosiaan Paalasen Jemina ei ole lisälenkkiä ajanut ja Johanna on siinä. Ja tekeekö Johanna kolmannen kerran saman homman, että sisältä ohi? Kyllä. Eli näin Paalasen Jemina menee pitkäksi vähän tuossa Saisoven jälkeisen kaatteessa. Siellä Renlundin kavusta sitten yytyy. Se tulee hän selkeästi
selkeästi himmas vauhtia. Onko pyyhkiössä ongelmaa, onko kalustossa ongelmaa. Nyt siellä painaa sitten Silman ohi ja Silmanin Sanna nousee siitä kahtoon. Ja kun siellä on pyörät Pixi-boksin piturallaan tuolla Johannalla, siinä vasen etupyörä näyttää tuonne Saarijärven suuntaan ja oikea etupyörä tuonne Karstulan suuntaan, niin sillä on vähän vaikea ajella. Eli siellä nyt sitten petti etupää tuossa Johannan kalustossa ja hän joutuu tuohon keskimikkihiireen keskeyttämään. Näin sieltä 135 Sanna Silman ykkösenä, 72. Siinä Katja Kantanen Karstula kakkospaikalla. Joka tapauksessa stop-merkkiä taas juoksutetaan edestä pois. Punainen sammuu ja sieltä lähtee numero 3 todella hienosti. Eli numero 3 Hanna Suikkari Riihimäki, Herkka Reisi, maailman nopein perhefarmari lähtee tuolta ulkokautta ja kiertää sieltä tyylikkäästi ykköseksi tässä vaiheessa, kun siellä ja oli sieltä pois, kun siellä nyt tosiaan sitten 1-2 pääsee lisäliikkiin 3 kierrosta ja 1-2 tosiaan tuonne semifinaaliin. Nyt varmaan tuosta jatkopaikoista taistellaan, siinä mennään mennä pikkusen lisälenkille mennessä pitkäksi tuo Miran homma, eli näyttäisi, että siitä puuttuu sitten joku muukin auto. No katsotaanpas nyt, eli numero 3 siellä on Hanna Suikkari, sitten numero 8 siinä oli Virpi Autio, sitten numero 9 on siellä myöskin, eli numero 14 Noora Kekkonen. Kyllä hänen pois näin Suikkarin Hanna Kimpuinen 3 sarjassa, kun painetaan siellä lisälenkille, ottaa siinä lisälenkin tässä vaiheessa numero 8 Virpi Autio siirtyy sieltä ykköspaikalle. Tuolta lisälenkiltä pääsee tulemaan kyllä todella vauhdikkaasti. Siinä on runsaasti tilaa lisälenkiltä, kun ei joutuu väistämään radalla ajavaa, mutta taas radalla ajava ei saa estää lisälenkiltä tulijaa. Eli siinä on vähän sellainen kopsaa tilanne, kun viimeiselle kierrokselle lähdetään ja Autio Virpihän siinä vie letkaa, mutta Virpi ei tuota lisälenkkiä vielä hoitaa. Eli tuuko tuo tilanne tuossa, no en nyt mene sanomaan taas yhtään mitään, mutta ajamatta, no kohtaan se nähdään. Ja näin tullaan sieltä nyt sitten Aution Virpin johdolla. Virpi lähtee lisälenkille ja sehän tietää nyt sitä sitten, että sieltä Hanna Suikkari siirtyy ykköseksi ja sitten numero 9 Mira Nevalainen kakkoseksi. Nämä 2 ottavat tästä paikan sitten suoraan tuonne semifinaalitaisteluun. Supereitten 2 keräilyerälähtöä valmistautuu siellä lähtöön, eli näin ruutulippu heiluu ja se heiluu tosiaan Hanna Suikkarille ja siellä Julia Keuru, Irmeli Reising ja Matukka numero 8, Virpi Autio, Äänekoski RMS Rallitiime, mikä muu mukaan numero 135 siellä myöskin sitten Silmanin Sanna Nokia, Team Laskeutusmalo, Valvonusvinnaava Sorsa ja eli lähtöpäässä siitä karkaamaan Lady Last Call, eli se viimeinen mahdollisuus, viimeinen kutsu, viimeinen soitto, jos Mall käännettäisiin myöskin soitoksi. No, joka tapauksessa näin numero 8 sieltä tuo letkaa, eli Virpi Autio, Äänekoski RMS Rallitiime, mikä muu mukaan ottuu hänen ajokkinsa. 1-2 tosiaan sieltä sitten pääsee vielä tuonne semifinaaleihin. 135 Silmanin Sanna Nokia Team Laskeutumisvalos vingaava Sorsa eilen kuvaamassa tänä päivänä ajamassa kilpaa. Näinhän se homma meni, eli painaa paikalla enemmän ja paikan 3
tapahtua siinä, kun vedetään tätä leidien koolia. Silmani Sanna kakkospaikalla tulee ja näin sieltä numero 8 siinä ykköspaikalla, eli numero 8 Virpi Autio ykkösenä, Autio Virpi lähdössä viimeiselle kierrokselle ykkösenä. Jarruvalo siinä vähän välähtää ja itse asiassa pientä vasurin jarrutusta ja jännän näköinen tuo pistetty. No ei mitään taudintoa. Se ypistys tehdään sieltä. Näin Autio Virpi sitten lisälenkille. Tässä vaiheessa Silmani Sanna myöskin ja sitten siellä kuraa lentää, kun sieltä tosiaan sitten lisälenkiltä tullaan ja järjestelmä on siinä säilynyt kuitenkin samana, eli näin sieltä 14 vetää lisälenkiltä Noora Kemppainen Saarijärvi Pepsi Racing 850. No niin, ja sitten Super Reitten last call, eli sieltä pitäisi nyt sitten Super Reitten last callin tulla lähdön, eli punaiset palaavat. Lähtö tapahtuu ja näin sitten mennään ja nyt on kyllä niin rikkumaton rintamakalustoa, mutta numero 1 viime vuoden ykkönen Noora Savela ottaa sieltä hyvän lähdön. Saadaanko niitä lähtöjä vai otetaanko niitä painaa siinä seikkailupenillä hienosti kakkospaikalla ja sitten 28 Sari Kärkkäinen kolmantena. Sari menee sisällekin tässä vaiheessa pois, saattaa olla ihan jees homma, muuten siinä pikkusen tulee väistön tarvettakin, mutta hyvin kyllä sieltä Sari tuli ihan ulkoreunaan, koska tuo Mersun kakkosen kalusto pikkusen siinä karkasi lavealle linjalle. No ei mitään, näin tosiaan tullaan 2 ensimmäistä alfinaalia ja sitten seuraavaa. Saarijärvi Hädemmätäällä ei mene kuitenkaan vielä tässä vaiheessa lisälenkille. Sitä vastoin taitaa Autio Virpi mennä lisälenkille. Sitten menee Aino Kakkonen, Heinävesiperä kyllä Mopoin Patteri Mersulla lisälenkille sieltä tulee todella vauhdikkaasti. Sieltä pääsee muuten tuolta lisälenkiltä tulemaan kyllä erittäin upeasti tuohon radalle ja siinä saa semmoisen vauhdin sieltä lisälenkiltä, että siinä on kyllä hyvin saumaa, vaikka parannella asemia, jos siinä sitten joku kanssasisko menee. Ja kun siellä nyt sitten Nooralla on sen verran pitkä kaula, niin kyllä se pitämään nyt paikan, kun menee nyt tuossa lisää lenkille tässä vaiheessa. Ja myöskin Mira Nevalainen kerkee, se meinasi jo mennä jarruun pitkäksi ja sieltä ei pääse Sariin. No se on siinä ja siinä, ei pääse Sariin ihan nousemaan. Tuolta lisälenkiltä pääsee nimittäin niin vauhdikkaasti tulemaan, että siellä kyllä vaikeuksia ohittaa, kun siellä runtulippu heiluu. Noora Savela A-finaaliin menee ja siellä 7-2 loppui tuo leikki tuohon pääsuoralle tullessa numero 9. Mira Nevalainen myöskin A-finaaliin, sitten 28 Sari Kärkkäinen ja 30 Aino Kakkonen. No ei mitään, näin lähtö 26 siellä leidien semifinaali ja näin siellä punainen valo sammuu, kuka lähtee parhaiten siitä viivalta. Nyt on kyllä niin rinnan hierotaan poskea vasten, mutta kyllähän sieltä lähtee erittäin hienosti
erittäin rikelmässä mukana, mutta ei siinä mitään. Näin siellä sitten 36, eli Autio Tiianpurme, Autio Racing Team Mazstalla pitää tuota ykköspaikkaa. Vie kyllä Mazdaa nätisti ja näyttävästi numero 50. Henna Jokinen on siinä kakkospaikalla ja 29 Sofi ja Kannonkoski Kannonjärven kulkukollit Mazdalla. Kolmantena tässä on tosiaan tuo kolmen kärki, 1, 2, A-finaaliin, 3, 4, B-finaaliin, 5, 6, C-finaaliin ja näin vauhdikkaasti porukka laskee, mutta nyt on tosiaan nuo raot kasvaneet jo aika reiluksi, ja siellä on muuten 5-1 sitten Paalasen ja Liinalla ei varmaan kovin tasapainoinen ajokki edessä tuonne ajokki ja tosiaan sieltä koketaan tyhjä, niin näin siinä tullaan keskialuetta ja tosiaan nuo lisälenkit, en ole seurannut, että kuka on ajanut, kuka ei ole ajanut vielä, mutta joka tapauksessa Autio Tiia on kasvattanut kyllä melkoisen kaulan tuohon 50-seen Henna Jokiseen, joka ajaa kakkospaikalla, kolmantena siinä 29 Sofi ja numero 3 Suikkari on siinä neljännellä sijalla, ratissa, mutta joka tapauksessa kannattaa sitten hirveästi röttyillä, koska se on ihan sama onko 3 vai 4, koska B-finaalin paikka tulee joka tapauksessa. No näin siellä nyt sitten. Ja nyt muuten kakkospaikkaa, siitä käydään vääntö, on kyllä siellä numero 50 tulee niin vauhdikkaasti Henna Jokinen tuolta lisälenkiltä, että ei siinä pääse tuo Hanna Suikkari hyvästä yrityksestä huolimatta nostamaan itseänsä kakkoseksi. Eli 36 Tiia Autio A-finaaliin numero 50, Henna Jokinen A-finaaliin, sitten numero 3 Hanna Suikkari B-finaaliin myöskin 135 Sanna Silman, tuolalainen Hämeenkoski Team, kuka on ratissa Balleriina, 3 kuljettajatarta mukana, 2 paikka. Jatkossa nyt tiukka jatkoon, eli seuraavaan finaaliin tuonne leikien B-finaaliin. Siellä vetää letkaa, mutta sitten tuosta toisesta jatkopaikasta käydään vääntöä ja nyt siellä pikkusen meinaa ajolinja lipsahtaa, mutta erittäin hienosti pitää 5-1 Paalasen Jemina Hämeenkoski Team mukaan ratissa Balleriinalla tuo. Ja pyöräyttää tuossa keskialueella, voi herra jänösentää, no ei mitään näin, siinä 29 sitten kiittää kuittaa niin ja Sofia Kannonkoski Kannonjärven kulkukollit Mazdalla ja siirtyy kakkospaikalle, jatkopaikalle, jos tuo paikan pitää, kun siellä nyt sitten vielä kaikilla taitaa lisää lenkki olla ajamatta, eli pääseekö sieltä sitten 5-1 Paalasen Jemina vielä nousemaan. Hänellä tosiaan pääsi pikkusen menemään tuohon yli ja sitten kun hän korjasi sen, niin korjasi vähän liikaa ja sitten se heittikin toiseen suuntaan. No, jotain helppo täältä sanoa ja vaikea toteuttaa, mutta vielä voi mitä tahansa tapahtua tässä nimittäin nyt nyt lähtee sieltä 29 lisälenkille kyllä, Sofia lähtee lisälenkille, eli tässä on nyt sitten sauma tuolla Jeminalla ottaa semmonen rako, että kun hän menee lisälenkille, niin sieltä ei pääse 29 Sofia nousemaan tuonne kakkospaikalle takaan. Ja nyt Virpin kalusto hyytyy torni eteen, voi herranen aika sentään, no ei mitään, näin kärjestä numero 8 Autio Virpin kalusto hyytyy. Siinä nyt kanssasiskot katsoi, että no voi mahoton paikka, eli tästähän nyt sitten saadaan se jatkopaikka ja tuonne seuraavaan finaaliin. Näin
niin kävi, voi jummi jammi, no ei mitään, tää on sooteliivet uuttan Lyxor, niin kuin ruotsalaiset sanoo, eli näin se homma vaan siinä menee, ja näin siellä menee nyt sitten lisää lenkille 5-1 Pallasen Jemina, 29 Sofia tulee sieltä, ja näillä molemmilla nyt sitten tosiaan jatkopaikka tiedossa, kun kerätä talkoon rahaa vaikka itselle tai seuralle. Ja näin leidien B-finaali tuonne radalle 4 kierrosta lisälenkin kanssa, ja näin sieltä nyt sitten painetaan isoa kovaa menemään tuonne pääsuoran jälkeiseen kaarteeseen. Sieltä lähtee erittäin hyvin Kärkkäisen Sari Pieksämäki mutta sitten siellä sanoi maailman nopein perhevarmari, että mulle riitti tämä kapina nyt tässä vaiheessa, eli näin sieltä Kärkkäisen. Ja numero 3 saa sieltä sitten A2, eli vähän sanktiota, ja nyt sieltä lisälenkin käy ainakin 5-1 tässä vaiheessa Pallasen Jemina ajamassa pois, tuli sieltä todella tyylikkäästi tuolta lisälenkiltä, ja nyt siellä sitten tosiaan kuin Urmoksessa vetää Sari Kärkkäinen Pieksämäki Hans Racing Team Almera on kasvattanut siinä kaulaa Silmanin Sanna Nokia Team laskeutumisvalos Vignaava Sorsa, ja nyt vauhti pois ja paikka säilytettävä. Ei muuta kuin sitten urut auki ja lähtee sieltä hakemaan, ja näin siellä tosiaan. Ja näin nyt muuten siinä Kärkkäisen Sari nyt kasvattaa tuota kaulaa tuohon Sannaan, Silmanin Sannaan nähden. Molemmillahan olisi nyt tuo jatkopaikka siinä. Kankkusen aina meinasi mennä tuonne lisälenkille, mutta ei ennättänyt, ja nyt lyö sitten Meseen kaasupolkimen konehuoneeseen, ja siitä nyt mennään kyllä niin kovaa tuonne, että nyt ei kyllä latu riitä, ja nyt on sitten molemmat siinä pikkusen vaikeuksissa, eli siinä tuo ohitettava myöskin vähän joutui ajolinjoja peesaamaan ja ylikkäästi, ja näin sieltä ei muuta kuin lisää lenkki vaan pois. Siinä on nyt hyvä sauma ajaa lisää lenkki. Se on ihan sama, onko 1 vai 2, koska joka tapauksessa niin A-finaalipaikkahan sieltä sitten löytyy, ja näin siellä Silmanin Sanna kakkosena ja A-finaalitaistelu. Seuraavaksi sitten siirrytäänkin tuonne supereitten puolelle, eli 4 kierrosta, ja kun saadaan tuo viimeinen kierros tuossa ajettua, niin sitten tullaan ruutulipulle ja sitten siirrytään tosiaan tuonne supereitten puolelle. Sanna pitää siinä nyt paikkaa, ja sitten Silmanin Sanna on siinä kakkospaikalla. Jos ei autorikkoja tule, niin tuonne A-finaalitaisteluun, ja Kankkusen tulee sieltä nyt sitten 3, mutta siitä ei sitten jatkopaikkaa tulee. Heittää kyllä tyylikkääseen Ladi-auton tuonne Mikkihiireen tullessa. Näin ruutulippu siellä odottaa, ja se odottaa nyt sitten Sari Kärkkäistä, Pieksämäen Lady ja Hans Racing Team Almera on tuo hänen ajokki, ja tosiaan sitten kakkosena siellä Sanna Silman Nokia on tiiman laskeutumisvalos Vignaava Sorsa. Sitten supereitten B-finaali ja 4 kierrosta lisälenkin kanssa, ja supereitten B-finaalista nousee myöskin 2 palaa
sammuu kytkin ylös, kun Rotanakki lätkä lauttaa ja sieltä lähtee nyt numero 1 hallitseva mestari vielä tässä vaiheessa, viime vuoden ykkönen Noora Savela ja menee menojaan tuonne pääsuoran jälkeiseen kaarteeseen. Ja siitä sitten tyylikkäällä linjoilla Noora Saarijärvi RMS Rallin ykkösmatkalla tulee 36 siinä Autio Tiia Muurame Autio Racing Team matkalla kakkospaikalla, kolmantena B-finaalin voittaja numero 28 Sari Kärkkäinen Pieksämäki Hans Racing Team Almeera Lady, joka ajaa myöskin joka miesluokkaa, on näitä Pieksämäen kuljettajia ja sieltä tosiaan nyt sitten isoa kovaa mennään ja nyt siellä pyörähtää sitten toinen kakkonen B-finaalista, mutta pääsee jatkamaan menettää paikkaansa. No sekunneista ei ole kyse, mutta Rako kasvaa parantelemaan asemiaan, elikkä näin siellä leidien A-finaali meillä menossa ja kyllä nyt enteellinen numero 1 tuolla Noora Savelan auton takaikkunoissa ja takasivuikkunoissa ja näin siellä nyt tosiaan sitten tullaan ja siellä Kärkkäisen Sari kävi tuon lisälenkin ajamassa ja hänen pitäisi nyt saada tämä porukka kiinni, nyt ei tämä Rako kuitenkaan riitä, sieltä on vaikea kakkospaikalle nousta, eli Noora Savela meneekö Noora tässä vaiheessa lisälenkille, kierroksia on tosiaan tässä vaiheessa ajamaan pois, pääsee tulemaan lätkälaudassa sieltä tähän pääsuolissa Kärkkäisen Sari kolmantena sitten Silmanin Sanna lähtee lisälenkille tässä vaiheessa numero 9 Mira Nevalainen siinä tulee tuolla mustan puhuvalla kalustolla seuraavana ja nyt on kyllä sitten tosi vauhti päällä tuolla Savelan Nooralla. Noora huimasti yrittää Autiottiin ja siinä kasvattaa kyllä kiinni tuota Nooraa, mutta minun merkkien mukaan se ei ihan kiinni. Hän pääsi kuittaamaan sitä, Noora tulee tuota se oli siinä ja siinä 20 metriä enemmän, jos olisi tuota kiinniottoa päässyt tulemaan, niin se olisi sitten vaihtunut tuo ykköspaikka tuossa. No, näin homma pelittää ja näin A-finaali leidien osalta menee Noora Savela Saarijärvi RMS Rallin Team ykkösmatsta kakkosena 36 Aution Tiia Muurame Aution Racing Team matsta B-finaalin voittaja 28 Sari Kärkkäinen siellä kolmantena sitten numero 9 Mira Nevalainen 135 Silmanin Sanna seuraavana sitten